varastanut, en niin rievu riekaletta pönkösen housun lahkeesta. Ja sen minä sanoin sille herrallekin, insinöörille. Sanoin näyttäväni takapompelini. Ja kun siihen tuli vielä muitakin herroja ja alkoivat tiukkaamaan niistä pönkösen puista, niin sanoin tuon näyttäväni heillekin. Ja minä näytin. Näytin. Iso muotoisesi. Kas, kas. Eipä se Pertta nyt tota ja pyllistä sitä pompeliaan. Putkinotkon. Minä tapan sinut. Vai tapat? Pää! Kun ei ihmisen anneta olla rauhassa! Ja kun otan tuosta lehmän rieskän ja länttään! Kun ei! Länttäänkö mä? Länttää! Se on nyt vanutettava siitä hereillä! Kun ei! Sano! Miten anneta olla rauhassa? Mutta oikeassa olet. Tärkeämmät ovat köyhän pellot kuin kauneimmat omenapuut. Käy kontista pullo tupaan! Otit et isä leipää vai? Kuumaa on vai? Ja hikistä! Mutta kuumempaa ja hikisempää saatte vielä tottua! No, miksi ette siellä kaupungissa lähtenyt sieltä laiturilta? No kun sinne laiturille tuli semmonen mies ja tuolta pitkä puukko vyöllä. Ja se kun alkoi ihmisiä pistelemään. Heitä varavasta ja alkoi. Ei enempää kuin jos koira sihauttais. Sehän vähän sentään vielä. Aha! Taisi pamahtaa liikaa. Oho! Pulautaa. Käy varpaisiin kuin hohtimilla. Ai hyvä, hyvä. Kuin mettähän tämä on. Johan nyt on kumma! Oletko siinä? Vesko sinun